Voisitko pysähtyä hetkeksi Jeesuksen äärelle? Kiitos. Jaa tämä sille, joka tarvitsee muistutuksen siitä, että Jeesuksen ajoitus on aina oikea. Saarnaajan kirjan luvussa 3, jakeessa 11 sanotaan, kaiken hän on tehnyt kauniisti aikanansa. Myös iankaikkisuuden hän on pannut heidän sydämeensä. Mutta niin on, ettei ihminen käsitä tekoja, jotka Jumala on tehnyt. Ei alkua eikä loppua. Tämä jae muistuttaa meitä siitä, että Jumalan ajoitus on täydellinen. Myös silloin, kun emme itse näe tai ymmärrä sitä. Me ihmiset olemme usein kärsimättömiä. Haluamme tuloksia heti omalla aikataulullamme. Mutta ajattele, maailmankaikkeuden luoja on asettanut kaiken elämässäsi juuri oikeaan aikaan. Tänään Jumala kutsuu sinua luottamaan häneen syvemmin, uskomaan, että jokainen askel, viivästys ja vastaus tapahtuu osana hänen täydellistä suunnitelmaansa. Tämä tili on kasvanut hurjasti viime päivinä ja haluan kiittää siitä suuresti. Muista seurata, jotta et missaa Jumalan viestejä sinulle. Jos haluat oppia luottamaan Jumalan ajoitukseen enemmän, kirjoita kommentteihin aamen ja anna hänen johdattaa sinua.